Mua huolettaa maailman ja Suomen nykytila. Mua ahdistaa maailman ja Suomen tulevaisuus. Mua huolestuttaa se, miten polarisoitunutta kaikki tuntuu olevan. Ja tämän takia aion itse äänestää Pekkaa. Kokemuksen, osaamisen ja sivistyksen lisäksi Suomen tulevalta presidentiltä vaaditaan ennen kaikkea kykyä yhdistää meitä. Me tarvitaan Pekan arvoja ja inhimillisyyttä ja jäätävän kovaa ulkopoliittista osaamista enemmän kuin koskaan. Haavisto edustaa mulle sellaista Suomea, jota mä voin kutsua minun suomekseni. Pekka on liberaali ja kansainvälinen ihminen, jonka olemuksesta heijastuu toisten kunnioitus. Hänen persoonansa on humaani, sovitteleva. Pekalla on kyky tuoda ihmisiä lähemmäs toisiaan niiden lähtökohdista, uskonnosta, iästä tai sukupuolesta riippumatta. Myös silloin, kun ollaan eri mieltä, myös silloin, kun tietää, että tästä ei tule lopputulosta tällä kertaa. Hän ymmärtää, että Suomeen mahtuu monia erilaisia todellisuuksia. Tämä on tärkeää aikana, jolloin kansan yhtenäisyyttä testataan kenties kovimmin sitten viime sotien. Pekka saattaa vaikka kaukojunassa istuessaan solmia elinikäisiä ystävyyksiä ja tuttavuuksia vastapäätä istuvan ventovieraan ihmisen kanssa. Hän katsoo aina silmiin puhuessaan. Pekka on myös edustava. On edustava. Hänen hiuksensa ovat aina huolitellut. Pekka on yksi parhaimmista kuuntelijoista, joita mä olen koskaan elämässäni tavannut. Pekan kyky nähdä kauas, pysyä linjassa, tasapainossa, tehdä se sydämellä on todella poikkeuksellinen. Hän on humanisti ja idealisti, joka on kuitenkin keitetty aika voimakkaissa reaalipolitiikan liemissä. Pekka on puolustanut alkuperäiskansojen ja muiden vähemmistöjen oikeuksia. Hän on luonnon eli elämän puolella. Pekka ymmärtää ja on pitkään puhunut teollisuuden ja vihreän siirtymän merkityksestä Suomen tulevaisuudelle. Mulle on tietysti itsestään selvää, että ihminen, joka on sydämellä mukana mulle tärkeässä asiassa, niin on mun ehdokas. Me tarvitsemme presidentin, joka rakentaa siltoja maailmaan, sen sijaan, että yrittäisi sulkea maailmaa muureille. Pekka on juuri sellainen kokoava voima, jota maamme tarvitsee. Pekka Haavisto on täysin uniikki. Häneltä löytyy oikeita karakteria. Ja vaikuttaa vielä kaiken lisäksi ihan täyspäiseltä tyypiltä. Ja Pekka muutenkin ihmisenä, niin aivan mahtava tapaus. Luotan siihen, että Pekka presidenttinä on maamme niin sisäisen kuin ulkoisen turvallisuuden takaajana. Suomi tarvitsee nyt Pekka Haaviston sydämen viisautta ja kokemusta.